kukaan mitään Tästä tulee oikein kunnon lappusopa. Noniin. Tappasin et kuva. Ei mulla ole niitä vielä. Joo. Ja niitä Joo. mulla näitä haavoja. Ja Joo, mäkin kävin just hakemassa, siellä on valkoisia kyniä. Sori, jos piti syödä kokonaan edes. Oliko hänellä siis tää ne loput varastu mukana, vaikka olisi nyt tilannut eväskutilannut? Joo, siis siellä on esimerkiksi valkoisia kyniä löytyy vielä. Ja sit löytyy näitä neopikoja. Okei. Mulla on niitä valkoisia. Mä kävin kanssa pakkauksia. Täällä on sitten karaakkosia, jos pisteet. Äänpiste. Mulla on valkoinen kielittymä, jolla saa vetyä. Tää on todella ärsyttävä yleinen ongelma. Mutta tää on tosi hyvä kielittymä. Eli mä annan jotain. Hyvä, mutta annan tän kuivaa sitten. Eikö tämän pitäisi niinku olla pienissä alueissa? Ei, se näyttää tosi hyvä. Tosi hänestä. Tuolla saatiin ilmaus. On tosi kiva näkyä. Hei Hani. Niin. Nyt se lähti, kato Popo lähti käsistä. Niin lähti. Älä muuta sano, meidän isäntä saa hersolaakin, kun mä nyt vielä lukesin tätäkin. Älä kerro sille heti. Ei, niillä miehillä kannata ihan kaikkea kertoa. Ei, sillä lailla mennään yksityiskohtaan. Ai, sulla on tommoset kynät tullut. Mistäs noin? Ai nää! Nää on vanhat. On ollut 13 vuotta. Niin. Sillä meilläkin, kuulkaa, virvelit lisääntyy tallisesta, kun sanotaan vaan aina, että ei niitä ole yhtään lisää tullut. Et turhaa sitä omia kanssa. Et mulla on itse asiassa jossain vaiheessa, joskus mä oon pitänyt 3-9. Jossain 4-5. Jossain siis varmaan oikeesti. Siitä on tullut niinku 4 sekuntia suorattiin, kun mä halusin. Sitten tuli 2, koska mä en halua leikata. Siinä ei siis Joo. Tiedätkö, jos oli onnellisuutta se juustokeitto, niin nää paperit. Tää on niinku se toinen puoli toista. Mä olin suoraan roiskeita. Mä oon ostanut sen lehtimällä, ostanut isokki paperi. Mä en saanut Mä isoja. räppään tää niistä jo. Mä sain tästä pieniä. Tää on mun loppuun palkinta.
Mestarityössään. Eikö sillä saada Suomestakin masennus? Ties. Jollain toi maailmassa. Hikistä. Ei mutta Ota tosta, Anurikka. Tällä puolella. Joo. tää on niin ihana, että tää on mentävää. Sulla on. Tää on säädin seinässä kiinni. Oikeastaan. Olen saanut tähän mennessä aikaiseksi roskiskamaa. Jostain tästäkin. Tiedämme, jos ottaisit. Nämä olisi sitä painossa kyllä. Se olisi arvolliset. Niin, haluatko nähdä, mitä tuli kurssi? No ilman muuta. Mä vielä olen niitä loppuun. Tässä kohtaa ilmeisesti ei voi laulaa. Siinä on suihkittu sapluunan läpi ja tässä on Anna tulla vaan. sapluunalla. Itse tällä. Joo. Mä luulen, että vaikka se ei ole kovin suuressa levityksessä täysin dokumenttiprojekti, niin siitä huolimatta mä en tajua siellä Piirrellä ja maalattu. Joo. Tässä oli mun esimerkkityöt kurssille. Ja täällä on kurssi. Et oppia käyttämään noita sabluuneja. Mä oon niin laiska. Laiska siivoamaan. Mun pitäisi varmaan saada joku semmonen, joka pesisi kaikki ne mun sotkut. No mistä? Mä voin vaan peitivaipsin piin. Joo, no niinhän ne menisi tietysti. Ja sit kun ei ole liian ouhut se sapluuna, niin sit siinä ei ole sitten sellaista huolellisuuden vaatimusta. Tää on sit TV. Joo, kato, kyllä se on varmaan tässäkin, niin se on se hintalaatu, meneekö käsi kädessä? On. Joo. Esimerkiksi siis nää oliks nää Amy vai mitähän nää oli ne halvat luuta? Amy. Butler, ei niin. Vaaleanpunaiset. Ne Vaaleanpunaiset. Ne on tosi vaikeita. Joo. Nää. Joo, ne näkyy heti, nehän on sellaisia litrulla. Niin, sitten kun laittaa näitä, niin nää vaatii semmoista. Joo, ei. Ja mä hermostuisin näitten kanssa heti niin aika yksin. Yksi semmonen 12 tuuman, mikä on sun pienessä veroa, niin sellainen, mä en tiedä mikä se tunti on. Mä sen läpi vois suihkia. Joo. Kauheasti kokeilu. Eikä se toimi pastojen kakkaan yhtään. Ei. Ne kuolee siihen. Eikä se oikein toimi kelliplaton kanssa. Tähän tulee kuusia ja poroja. Joulukortti. No siellä nyt on niitä viittä eri. Olisi vähän joulupaperia. Mä jos tässä nyt kuluttaisi aikansa, niin että tekisi vaikka pari joulukorttia, niin tulisi tääkin hyödynnettyä sitten. No niin. Mitä sä... Suttupaperi. Tuossa on valkoinen, toinen puoli on vielä käyttänyt. Tää on just tuohon sopivaa. Oi. Mun on silti pakko testata tuota toistakin. Joo, ja kahdestakin voi laittaa roiskia. Ei haittaa yhtään. Nyt mulla tuli Pearl Olive Green Fingers. Mä ajan viiliksistä. Viiliksistä. Ui, tääkin on hieno. Aika makeita värejä. Kyllä sen eteen on tehtykin. Hieno. Vuoden väri. Pelkää sattuman kautta. Onks tää ensi vuoden laukun väri? Ei varmaankaan.
on mullakin logiikka. Mä putsasin sormet ja sit mä aloitin uudestaan. No. Kerran koska Onneksi sulla on aloe veralla kyllästettyjä baby swipesejä, niin se haittaa vaikka. Toivottavasti Maikka nauhoittaa tuota laulasta, se voisi esitellä sitä vähän suuremmalle yleisölle. Ja näitä kuuluu ripaatella. vähintään 3 ristiä. Katsoit, niin saa se hyvä paikka. Onks nää niinku, mä niitä katsoin niinku ensin. Vihreät olisi niinku kaikkein parhain. Tähän tämmöset oikein kirkkaa vihreät, kun tuot tukat. Laittaisin mä tähän sivuun ton napin kirkkaamman kuin kysymys. Mulla on muistelua siitä, koska mä olisin viimeistään tehnyt. Sanoisin, että ei Mulla. Kyllä. kai sä Ensiapua. Mä auttaa nyt vähän erilaiseen hätään. First aid. parhaan illansa. Mitä mä nyt laitan tähän? Tää olisi ihan semmonen, että tän voisi lyödä tietysti. Mulla pitäisi olla semmonen täkilappu, mikä roikkuu. Mähän olen käyttänyt sitä, mä olen tehnyt siitä laatikon ja mä olen tehnyt siitä, mulla on arkkiunut sivu auki tää. Tää on jotenkin... Nyt mä löysin siitä luiskan sanan. Keski-ikä alta 40 ja 50 välissä oikeus varmaan, mutta mä en halunnut olla keski-ikäinen, niin mulla on pakko pitää vielä enemmän jo ikää. Niin, mutta aina voi laittaa, että olen keski-ikäinen, henkinen ikäni on kuitenkin paljon. Niin, teini. Hän on joku räpännyt, ja on kuva. Näytä. No mielikuvitus sitten. Suorastaan laukan. Mopokaran ihan käsistä. Otin, joo. Sinne jää. Jos sulla oli niitä... Joo, mulla on täällä yksi. Joo. On. Tiedätkö? Tää on just ihan sopivaa. Oi. Mun on silti pakko testata tuota toistakin. Joo, ja kahdestakin voi laittaa roiskia. Ei haittaa yhtään. Nyt mulla tuli Pearl Olive Green Fingers. Mitä mä nyt laitan tähän?